Alavuden LVI on perustettu keväällä 2009. Alavuden LVI toimittaa asiakkailleen ympäristöystävällisiä ja energiatehokkaita LVI-ratkaisuja. Yrityksemme henkilöstö koostuu kokeneista asiantuntijoista, jotka auttavat sinua valitsemaan kohteeseen parhaiten sopivat ratkaisut. Me palvelemme kokonaisvaltaisesti aina hankkeen suunnittelusta asennukseen asti. Toteutamme urakat myös tarpeen tullen avaimet käteen periaatteella. Meidän kautta saa etenkin lämpöpumput, ilmalämpöpumput, maalämpöpumput ja vesi-ilmalämpöpumput. Yrityksen palveluihin kuuluvat muun muassa lattialämmitys, ilmanvaihtokoneet sekä tarvikkeet ja erilaiset lämmityslaitteet. Me saimme Alavuden LVI-palvelulta hyvän kokonaisvaltaisen ratkaisun. Suosittelen Alavuden LVI:tä kaikille niille, jotka tarvitsevat kyseisen alavan palveluksia. Meidän toiminta-alue on Alavus ja sen ympäristökunnat. Jos haluat asiantuntevaa palvelua, ota meihin yhteyttä.